Hei, tervetuloa tälle luennolle, jossa ruvetaan käymään yksittäisesti erilaisia yleisiä ionikanavatyyppejä läpi ja miten niiden säätely toimii. Ensimmäisenä kannattaa käydä läpi kalimkanavia, koska ne on kaikkein yksinkertaisimpia. Me ollaan jo ionikanavien selektiivisyydessä, valikoivuudessa huomattu se, että yksinkertaisimmat kalimkanavat menee vain kaksi kertaa solukalvon läpi. Ja niiden transmembraani heliksien välissä on ioniselektiivinen huokone, josta ne ionit pääsee kulkemaan. Ja aika monet kalimkanavat on näin yksinkertaisia. Pari 300 aminohappoa, siellä on ennen kaikkea, sieltä tulee tämä C-terminaali on jonkun verran pitempi, ja sillä saadaan sinne erilaisia säätelyitä, vaikka se rakenne on näin yksinkertainen. No, tätä voidaan monimutkaistaa sillä, että laitetaan sinne jännitemittari, S4. Jos siellä on S4, niin laitetaan 3, 2 ja 1 lisäksi, eli laitetaan 4 alfaheliksiä lisää sinne. Ja siinä se S4, siinä oli ne positiiviset varaukset, jotka liikkuu edestakaisin, riippuen siitä, mikä on jännite, ja sillä me saadaan se jänniteherkkyys siihen. Mutta sitten näitä muita tarvitaan siihen, että siellä oli niitä negatiivisia varauksia, jotka stabiloi tai neutraloi niitä muita argineeneja, mitä siinä oli. No niin. Tai sitten, kun nämä kanavat toimii niin, että ne toimii, me tarvitaan 4 proteiinia, jotta saadaan toiminnallinen proteiini, niin silloinhan, jos meillä on jokaisessa niissä 4 säätelyalue, niin meillä on 4 säätelyaluetta sille proteiinille, jotka on täysin identtisiä. No, toinen vaihtoehto on se, että me tehdään ylimääräinen huokososio. No niin, meillä onkin 2 huokosta samassa kanavassa, jossa on 4 tämmöistä transmembraanialuetta, ja silloin me voidaan vasemmanpuoleinen huokone ja oikeanpuoleinen huokone tehdä pikkasen erilaisiksi, ja sillä me saadaan niin, että ainakin niitä ei ole sitten niitä säätelyalueita tarvitse olla 4 kappaletta, kun niitä on 2 kappaletta siinä. Ja ne voidaan laittaa erilaisia säätelyalueita samoille alueille. No niin, tämä voidaan, kalimkanava on kauhean paljon erilaisia, ja sen takia ne jaetaan erilaisiin ryhmiin. Perinteinen jako on ollut tämmöinen yleisrakenne ja säätely. Ja yksi porukka niistä on näitä, mitkä menee vain 2 kertaa kalvon läpi. Eli niissä on 2 tämmöistä transmembraanialuetta. Ja nämä on tämmöisiä sisäänpäin suuntaavia kalimkanavia, eli ne päästää enemmän kalimia menemään sisään soluun kuin ulospäin. Ja nämä muodostaa tietenkin kanavia tetramereen. Ja nämä systemaattisesti merkataan, että kir 1, kir 2, kir 3 ja niin edelleen. Ja sitten meillä on olemassa niitä 2 huokosen omaavia kanavia, jotka muodostaa niinä dimereinä kanavia. Ja sitten meillä on erilaisia jänniteherkkiä, joissa on 6 transmembraanialuetta. Mutta huomataan, että tämä on aika sekavalainen porukka. Siellä on perinteisiä jänniteherkkiä kanavia, mutta sitten siellä on kaikenlaista muuta. No, nykyään tämä jako tehdään vähän eri tavalla. Tämä jaetaan pikkasen useampaan erilaiseen ryhmään. Meillä on se sisäänpäin suuntaavat kaliumkanavat. Sitten meillä on tämmöisiä kalsiumin tai natriumin aktivoimia kaliumkanavia. Sitten meillä on jänniteherkkiä, herkkiä, suhteellisen nopeita kanavia. Tämmöisiä 2 huokosdomeenin omaavia kanavia. Sitten on toisia jänniteherkkiä kanavia, jotka onkin vähän hitaampia. Ja tämmöisten syklisten nukleotidien aktivoimia, selektiivisiä tai epäselektiivisiä kanavia. Eli tämä, huomataan, että näitä jänniteherkkiä kanavia, osa niistä ei ole oikeastaan paljon millään tavalla sukua. Niiden yleisrakenne on samanlainen, mutta niin kun, jos ruvetaan vertaamaan aminohappoa aminohapolta, niin ne on hyvin kaukana näistä muista jänniteherkistä kalimkanavista. No, mutta kuitenkin huokosen osalta kaikkien kalimkanavien topologia on aika lailla samanlainen. Eli ne muodostaa tetrameereinä, ja siellä nämä segmentit, transmembraanisegmentti 5 ja 6, tai kirreillä monesti puhutaan 1 ja 2, koska niitä on vain 2 kertaa kalvon läpi menee, niin ne muodostaa tämmöisen ylösalaisin olevan tiipiin rakenteen. Eli inkkari teltta, jonka kärki on alhaalla.
Ja muut kalvon läpäisevät segmentit on sitten tämän ympärille. Ja miten tämä voisi toimia, saadaan se kanava auki tai kiinni, niin siinä on kolme perusideaa. Joko niin, että se tiipi menee tiukemmaksi täältä kärjestä, täältä ihan alhaalta, tulee tämmöinen glysiinisarana, tai sitten meillä on se, että se N-terminaalissa on semmoinen pallo, joka tukkii sen, tai sitten meillä voi olla tämä, että selektiivinen huokonen, vähän sen pienetkin rakennemuutokset vaikuttaa siihen, että se kalium ei enää mahdu sieltä. Erilaisia portteja on, ja niistä kaikista tunnetaan hyviä esimerkkejä. Meillä on olemassa N-tyypin inaktivaatiota. Eli meillä on N-terminaalissa on osa siinä, joka menee sen kanavan sisään ja tukkii sen kanavan. Inaktivoi. Ja se palautuminen tarkoittaa sitä, että sen pallon pitäisi lähteä sieltä pois. Ja sitten meillä on C-terminaalin tai C-tyypin inaktivaatiota, jossa tämä huokonen meneekin lähemmäs tai muuttaa sen, huokonen muuttaa rakennetta, jolloin kanava ei enää päästäkään ioneja lävitse. Ja sitten palautuminen tietenkin tarkoittaa sitä, että se huokosen rakenne pitää muuttua uudestaan. Eli meillä on erilaisia tapoja. Meillä on pallo ja ketju. Ja se on pystytty osoittamaan sillä, että leikataan sieltä N-terminaali pois. Ahaa, ei enää inaktivoidukaan. Ja, tai sitten, että liitetään sinne synteettinen peptidi. Ja tämä näissä nopeiden KV-kanavien inaktivaatiossa on hyvin olennainen. Eli siellä se palautuminen riippuu siitä, että paljonko siellä solun ulkopuolella on kaliumia, jolloin tarkoittaa sitä, että kalium, kun se virtaa soluun sisään ton kanavan kautta, niin se työntää ton tulpan pois siitä edestä. Toinen vaihtoehto on se, että monessa niissä on glysiini tuossa TM6:ssa, siinä viimeisessä solukalvon läpäisessä sekvenssissä, mikä on kaikkein lähimpänä siitä, mistä ionit menee lävit. Ja glysiini on aminohappo, joka pystyy taipumaan. Jolloin on ajateltu, että siinä on tämmöinen sarana, joka estää sen, että sinne veden täyttämään onteloon päästään. Ja tämä on pystytty osoittamaan aika hyvin sillä, että meillä on tiettyjä aineita, jotka kovalenttisesti sitoutuu tiettyihin aminohappoihin. Ja jos me tukitaan toi sarana sillä, että me inaktivoidaan kanava, niin silloin ne aineet ei pääse tonne. Jolloin me voidaan se inaktivoitunut kanava pestä sillä aineella ja saada sen jälkeen toimintakykyiseksi. Mutta jos se kanava sattuisikin olemaan auki, niin se ei enää ikinä aukeisi. Tai se inaktivoiva aine, joka menee kovalenttisesti, niin sehän ei lähtisi sieltä millään pois, vaan se kanava tukkeutuisi sillä. Ja kolmas vaihtoehto on se, että jos siellä on ihan pieniäkin muutoksia siinä valikoivan suorattimen rakenteessa, niin ne vaikuttaa välittömästi siihen ionin läpäisevyyteen. Se on niin kapea siitä kohtaa. No, idea, itse asiassa nämä kaikki voi vaikuttaa yhdessä. KCSA-kanava, mikä oli se kaikkein yksinkertaisin se happoherkkä kanava, niin se aktivoituu silloin, kun mennään tuonne alhaisiin pH. Mutta se aktivoimin jälkeen tapahtuu inaktivaatio. Kaliumilla se tapahtuu aika nopeasti. Jos vaihdetaan sinne rubidium, se tapahtuukin hitaammin. Eli silloin se vaikuttaakin se, että mikä aine siitä kanavasta menee lävitse siihen, että kuinka nopeasti se inaktivoituu. Ja samanlainen muutos saadaan sillä, että muutetaan tietty aminohappo siitä selektiivisestä huokosesta. Jollonka se ainakin se huokonen toimii semmoisena porttina, joka laittaa tämän kiinni. Eli tämä on tämmöinen perinteinen C-tyypin inaktivaatio. Mutta sama vaikutus saadaan itse asiassa sillä, että se kanava lyhennetään sieltä solun sisältä. Jolloin se, mitä siellä solun sisällä tapahtuu, niin se jollain tavalla vaikuttaa siihen, mitä siellä solun siellä huokosessa tapahtuu, vaikka se on aika kaukana siinä. Eli jollain tavalla tämä vuorovaikutus tapahtuu. Ja tämä näkyy aika hyvin siinä, että jos me katsotaan, että tuon KCS-rakennetta,
niin siellä on noin punaiset alueet on sellaisia, mitkä vaikuttaa siihen, että päästäänkö ne ioneja lävitsee vai ei. Ja siniset alueet on sellaisia, jotka muuttaa suuntaa, kun se kanava aukeaa tai menee kiinni. Niin niitä on sekä että. Eli siellä solun sisällä olevat alueet, tai lähempänä solun sytoplasmaa olevat alueet, niin ne kääntyilee. Ja sitten voisin ajatella, että tämä, jollain tavalla nämä, mitkä on täällä huokosta lähellä, niin ne välittää sitä informaatiota. Jolloin voisi ajatella, että se idea onkin tämän tapainen, kun tässä Matulefin jutussa, että siellä on, kun kanava on auki tuolla oikeassa yläkulmassa, se suodatin on avoinna, mutta sen jälkeen se menee tuosta alas kiinni, se kanava filtteri inaktivoituu. Tämä kanava voi vielä muuttaa täällä alhaalta rakennettaan, minkä jälkeen ollaan tässä vasemmassa alakulmassa ja mennä tuonne vasempaan yläkulmaan, eli se suodatin itsessään voi aueta uudestaan. Eli meillä voi olla niin kuin useita eri tapoja saada näinkin yksinkertainen kanava kiinni. Mutta meidän täytyy muistaa se, että on ne mikä tahansa tapa, pallo ja ketju tai C-terminaalin liikkeet tai huokonen, niin tämä alfa-alayksikkö, joka päästää ioneja lävitse, se ei ole ainoastaan siellä universumissa. Vaan jos me ajatellaan tuossa vihreänä vaikka tuo kalium, sen ympärillä on 4 kappaletta niitä kanavaproteiineja, niiden ympärillä voi olla jotain beta-alayksiköinä, jotka on tämän vaaleammana punaisena. Ja niiden ympärillä voi olla fosfoliipideitä. Lähimmät fosfoliipidit ei kauheasti edes siitä vaihdu pois, koska osa niistä on välttämättömiä sen kanavan toiminnalle. Eli täällä voi olla erilaisia sääteleviä alayksiköitä, ja ne fosfoliipidit voi vaikuttaa myöskin siihen. No alayksiköistä tunnetaan aika hyvin. Eli monet kaliumkanavat toimii myös ilman avustavia alayksiköitä, mutta nämä voi olla hyvin olennaisia siinä, että me saadaan fysiologisesti mielekkäitä toimintoja. Tässä on esimerkkinä tämmöinen erittäin hitaasti aktivoituva jänniteherkkä kaliumkanava. Ja tämä päästää hitaasti aktivoituvan IKS, KS tulee sanasta slow, virran, joka aikavakio on joku 10 sekuntia. Ja huomataan, että ilman sitä avustavaa alayksikköä, niin se aktivoituu aika nopeasti, toi keskimmäinen kuva. Mutta sen avustavan alayksikön avulla, niin nyt tuon 2 sekunnin pulssin aikana se ei ole vielä löytänyt semmoista stabiilia virtaa, vaan se kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Eli tämä voidaan saada hyvinkin dramaattisia muutoksia sillä alayksiköllä tämän toiminnalle. No, toinen vaihtoehto on se, että se solukalvo voi vaikuttaa. Eli inaktivaatio voi johtua myös ympäröivästä kalvosta tai sellaisista tekijöistä, joita me ei tiedetä. Eli kun siellä ST-segmentissä on positiivisesti varautuneita sivuketjuja, ja jos meillä on jotain anionisia fosfoliipideitä, niin nehän vuorovaikuttaa kaikkiin tämmöisten positiivisten varausten kanssa. Ja tämä voi vaikuttaa hyvin paljon tätä kinetiikan vertailua, jolloin on välillä hyvin vaikea löytää sitä, että mikä on vaikka tämän KV3.3 aktivaationopeus tai aktivaatiojännite. Koska tuossa huomataan, että toinen alemmassa kuvassa se on ihmisen alkion munuaissoluissa, heksoluissa, niin se aktivoituu ja se pysyy aika lailla tasaisena, mutta sitten kun se on laitettu hamsterin munasoluihin tai ovariosoluihin, niin huomataan, että se aktivoituu, mutta isoimmalla virralla se rupeakin inaktivoitumaan. Eli onko se vain pelkkä aktivointi, vai onko siinä myös inaktivaatio mukana, niin se voikin vaihtua, riippuu tästä solukaupasta. Kiitos.